pito on niin paljon, että 2,5 sekuntia pitäisi kierroksella parantaa, sanottiin Vattoni. Mäkään on nähnyt ihan saman kuin Marussia näki aikaisemmin. No niin. Oho, ja sitten siellä on seinässä. Se on Pastor Maldonado yllättäen. Joo, yllättäen. Se oli aika hurjan näköistä menoa jo ekasta reenissä. Oli niin oli. Meni jo pari kertaa aika läheltä. Joo. Tuo ikävä meni Nikon kierros siihen. Se meni siihen, joo. Ja Nikolle niin kuin, todella kova pohja heti ekalla sektorilla. Ne on ollut kova aika. On ilmeisesti aika kova mennyt aita. Oli sen näkö niin syvälle mennyt. Joo. Aika kova. Mutta ei ollut kova tärsky kuitenkaan, että sai sen verran vauhtia poistua. Ja punainen lippu, niin kuin täällä hyvin usein sitten tapahtuu. Charles Pick siellä luotuksen varikkomuurilla. Ja kyllä kieltämättä romua on vähän syntynyt tuolla Venezuelan pojalla. Sitten hetken aikaa siivotaan, mutta vapaissa harjoituksissahan systeemin nimi on se, että vaikka punainen lippu tulee, niin kello käyttää.